Hei, mä oon Werneri Pulkkinen ja mä vastaan Inderesillä digitaalisen sisällön tuotannosta. Mä hostaan tätä YouTube-kanavaa. Meillä on Inderesin sivuilla Inderes TV-niminen konsepti, mihin on kasattu kaikkia videoita, alkaen yhtiöilloista tai toimitusjohtajan haastatteluita, aina kvarttaa leittäin. Tälle YouTube-kanavalle mun olisi tarkoitus kasata kaikki nämä mahdolliset videot, teille ikään kuin data- ja videopankiksi kuluettavaksi. Mä toivon, että viihdytte Inderes TVn parissa. Ja vielä, mikä on Inderes? Inderes on vuonna 2009 perustettu osakeanalyysiyhtiö. Inderesi analysoi ja seuraa ja poimii sijoittajille parhaat kohteet Helsingin pörssistä. Toivottavasti nautitte tästä kanavasta.